我是天上人与弟兄，我非常感谢神，今天晚上来到芬兰的第一个晚上，能够来到我们教会为耶稣做见证。Olen minua kutsutaan veli taivalliseksi ja olen äärettömän kiitollinen siitä, että tällä kokouskierrosmatkalla Suomessa olen saanut ensimmäiseksi tulla tänne teidän luoksenne ja kertomaan, mitä Jeesus on elämässäni tehnyt. Ja oli niin iloinen, kun tapasin vanhan ystäväni Karin ja hänen vaimonsa monen vuoden jälkeen. Oli kerran ilo saada jopa nukkua heidän kodissaan. Kuka teistä uskoo, että Jumalan sana on Jumalan meille antama ja siinä on tänäkin päivänä Jumalan voima? Aamen. 真的相信耶稣为我们的罪被钉在十字架上，死了以后埋葬了，第三天从死里复活了。Me uskomme siihen, että Jeesus Kristus kuoli meidän syntiemme tähden. Hän kuoli, vuodatti verensä ja kuoli, että meillä elämä olisi, mutta hän ei jäänyt hautaan, vaan kolmantena päivänä hän nousi kuolleista ja siksi hän elää tänään. Amen. 这是我生命中的一个 Kuinka monet teistä olette jo lukeneet tämän kirjan, joka kertoo minun elämästäni? Wow, kiitos Herralle, noin monet olette jo lukeneet. 我是天上人与弟兄，第三次从监牢里面出来以后，然后就有机会来到了芬兰。第一个讲道就是。 来到了芬兰，就是汤姆斯给我做翻译，汤姆斯做翻译。Kun olin vapautunut kolmannen kerran vankilasta ja Jumala johdatti minut sitten tänne länteen, niin sain täällä ensimmäiseksi tulla Suomeen ja kohdata Taisto Kirrosen ja tämän iltaisen tulkin. 我永远不会忘记这一个时刻，现在已经过了二十年了，我能够跟汤姆斯。 Ja en unohda sitä hetkeä, kun sain täällä teidän keskellänne todistaa Jeesuksesta Kristuksesta. Jumala johdatti sillä tavalla, että kun vielä olin Kiinassa, niin sain jo tutustua Taisto Kirroseen ja tämän illan tulkkiin ja saimme siellä yhdessä tehdä Jumalan valtakunnan työtä. Minä olen varsinaisesti edän norjalaisen lähetyssaarnaajan työn hedelmää, joka julisti siellä meidän alueella evankeliumia ennen kuin kommunistit ottivat vallan. Ja kun äitini oli ottanut nuorena tyttösenä vastaan evankeliumin, tämän norjalaisen lähetyssaarnaajan kautta, niin juuri silloin ne olosuhteet muuttuivat ja hänkin joutui pidätetyksi. Ja kaikkien lähetyssaarnaajien piti poistua Kiinasta. Äitini ei koskaan unohtanut sitä, mitä tuo lähetyssaarnaaja sanoi, kun hän poistui ja palasi takaisin Norjaan. Hän sanoi äidilleni, että älkää peljätkö, elävä Jumala on teidän kanssa. Niin,
Ja kun äitini toisten seurakuntalaisten kanssa itkien pyysi, ettei tämä lähetyssarnaaja poistuisi heidän maastaan, niin tämä lähetyssarnaaja vain vakuutti heille, että älkää peljätkö, Herra on teidän kanssa. Mao Zedong 不怕恶人, 也不怕有钱的人, 有权的人, 就怕传道人宣教士. Mao Zedong ja hänen seuraajansa eivät pelkää uskonnollisia ihmisiä, mutta he pelkäävät niitä, jotka seuraavat Jeesusta Kristusta. Jeesus sanoi, että varas on tullut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. 那个时候我的妈妈因为惧怕的缘故，就偷住了她的祷告，偷住了她对主的相信。 Mutta niissä paineissa ja ahdistuksissa, joihin seurakunta joutui silloin kulttuurivallankumouksen vuosina, niin äidinkin sydän täyttyi sellaisesta pelon hengestä. 后来在中国一次大的饥荒之中，我的哥哥在饥荒中饿死了。 Ja minun veljenikin kuoli siellä, kun oli ruoasta pula ja miljoonat ihmiset kokivat nälkäkuoleman. Ja isäni myöskin sairastui niin vakavasti, että lääkäri sanoi, että ei ole aikaa kuin 2-3 viikkoa hänellä elää. 我们中国的文化呀，儿女是一个未来，是盼望；父母是依靠。所以，当我的哥哥饿死以后，我的妈妈也看不到未来了，也看不到依靠。 Ja minun äitini, kun hänen poikansa kuoli, minun isoveljeni kuoli ja sitten isä oli siinä kuolinvuoteella, niin äiti koki, että kaikki hänen toivonsa on mennyt. Ja yhtenä iltana hän koki, että ei hänellä ole mitään tulevaisuutta. Mutta siinä kun hän oli kaikkein toivottomammassa tilanteessa ja ajatteli jo elämänsä lopettamista, niin silloin hän kuuli äänen, joka sanoi, että lapseni palaa kotiin. Ja hän kuuli uudelleen tuon äänen, joka kutsui häntä, että lapseni älä pelkää. Jeesus kutsuu sinua takaisin kotiin. Ja silloin äitini itkien kyynel silmissä polvistui sängyn äärelle. Ja vuodatti sydäntään Jumalan puoleen ja sanoi, että mikä armo Jumalalta, että vaikka minä en ole vaalinut suhdettani sinuun, niin kuitenkin sinä olet pitänyt minua omana lapsenasi ja kutsut minua takaisin. Minun mamma kuitenkin kääntyi kuin趴在地上哭，然后深夜中就把我另外一个哥哥，还有我的几两个姐姐，还有妹妹和我叫起来，孩子们，情况。 Ja niinhän sitten siinä sängyn äärellä vuodatti sydäntään Jumalalle, teki parannusta ja uudisti suhteensa Jumalan kanssa. Ja kun hän sitten sai kokea tätä Jumalan armoa ja uutta yhteyttä, niin sitten hän tuli meidän luoksemme ja sanoi, että nouskaa kaikki lapset ylös. Nyt me rukoilemme isän puolesta Jeesuksen nimessä. 我们也不知道耶稣到底是谁，这是我人生中第一次，是妈妈听到了耶稣的名字。Mutta meistä lapsista ei kukaan tiennyt, että kuka Jeesus on, ei äiti ollut koskaan meille kertonut Jeesuksesta mitään. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun äiti mainitsi Jeesuksen nimen. 可是中国的文化叫孝敬，孝顺父母，妈妈很有权柄，如果让孩子，爸爸有病，如果让孩子跪下，都会跪下来。 Mutta meillä Kiinassa on sellainen kulttuuri, että me olemme vanhemmillemme kuuliaiset
Ja jos äiti pyytää, että nyt Jeesuksen nimessä me rukoilemme isän puolesta, niin totta kai me kaikki lapset mentiin siihen äidin rinnalle ja äidin kanssa yhdessä rukoiltiin Jeesusta parantamaan isää. 我们都要跪到父亲的身边，看到父亲、妈妈说：“你们喊耶稣，你们大声喊耶稣！” Ja me kaikki polvistumme siihen isän kuolinvuoteen äärelle ja äidin kehotuksesta rukoiltiin Jeesusta, että tulee Jeesus ja paranna meidän isämme. 那一年我只有16岁，妈妈让我们大声喊，我就大声喊耶稣啊，我就看着大声耶稣啊。 16-vuotias ja minä sydämestäni yhdyin äidin kanssa siihen rukoukseen. Kyynel silmin minä huusin taivaan isän puoleen, että tule ja paranna ja isä. Emme me tienneet Jeesuksesta mitään, mutta kun äiti kehotti, niin me kaikki sisarukset yhdessä huudettiin tämän Jeesuksen puoleen, että tule ja paranna meidän isän. 我的父亲不会说话，但是他开始会流泪。Isämme ei kyennyt puhumaan mitään, mutta me näemme, kuinka pikkuhiljaa hänen silmistään alkoivat kyyneleet vuotaa. 不到一个礼拜，我的父亲完全带到了医治，就这样起来了，完全带到医治了。哎呀， Jumala teki ihmeen. Isäni, joka oli kuolinvuoteella, niin hän nousi siitä täysin terveenä ylös. Hallelujah. Ja rakkaat sisaret ja veljet, tänään minä haluan oikein välittää teille Lännen kirkolle kiitoksen siitä, että te lähetitte silloin aikoinaan täältä lännestä lähetyssaarnaajat kertomaan evankeliumia, kertomaan meille, että on ylösnoussut vapahtaja Jeesus Kristus, joka elää. 我们中间今天晚上来的有多少人，你曾经做过宣教士，不管是在中国还是在哪一个国家。Kuinka monet teistä olette rukoilleet lähetyssaarnaajien puolesta, olkoon sitten missä maassa tahansa nämä lähetyt。我相信你们过去因为耶稣的名，不管在任何国家，你们所撒下的福音的种子，有一天都会在人的心中活起来。 Ja minä uskon siihen, että olette sitten lähettäneet lähettejä minne tahansa, olette rukoilleet kenen lähetin saarnaajien puolesta tahansa, niin eräänä päivänä niiden kansojen keskeltä on tuleva teitä kiittävä joukko, joka ylistää Jumalaa siitä, että te uskollisesti rukoilitte heidän puolestaan. Onko täällä ketään ystävä, joka olette käyneet Kiinassa? On. Halleluja. Mutta vaikka sulla ei olisikaan mahdollisuutta mennä Kiinaan, niin mä haluaisin rohkaista teitä sen verran opiskelemaan Kiinaa, että kun kiinalaisia tulee tänne teidän luoksenne, niin voitte kertoa heille Jeesuksesta Kristuksesta. Minä haluan rohkaista teitä, että tänne teidän luoksenne on tullut paljon kiinalaisia eri syistä opiskelemaan ja bisnestä tekemään ja erilaisista syistä he asuvat ja elävät täällä teidän keskellänne. Minä haluaisin rohkaista teitä kertomaan heille yksinkertaista evankeliumia, joka voi muuttaa näiden kiinalaisten elämän täydellisesti.
他听到我们在聚会的时候，他来参加我们的聚会。 Oli viimeksi, kun täällä kiersin erässä seurakunnassa Niilon kanssa ja kohtasin siellä erään taiwanilaisen, erään kiinalaisen, joka oli ollut vankilassa 9 vuotta. Ei, tämä nyt olen tuolla täällä, tämä nyt olen tuolla, ja hän, kun kohtasin häntä siellä penkissä, niin hän elämän kertansa kertoi ja vuodatti sydäntään minulle. Ja hän sanoi minulle, että sinä kerran johdatit minut tuntemaan Jeesuksen Kristuksen. Ja minä kysyin, että no koska se tapahtui. 可这里，我突然之间得到忧郁症，我没有希望。后来我把两个孩子都杀掉。哦，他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 
raateissa ja hän oli jopa tappanut kaksi lastaan. 怎么把孩子杀了呀？我这样的话呢，我这样，因为我精神有问题了。他说没有人爱我。 Ja hän sanoi, että hänen elämänsä on ollut yhtä tuskaa, kun ei kukaan ei ole osoittanut häntä kohtaan rakkautta. Ja kaksi pientä lastani minä olen tappanut murhannut. 他说没有一个人爱我，我的家人也从来没有来看过。 Ja kukaan ei rakasta minua, kukaan ei ole tullut minua kohtaan. 我在监牢里头，突然间有人来到监狱的时候拍拍我说：“不要怕，耶稣爱你。” Mutta sinä tulit kerran minun luokseni ja sanoit, että ei tarvitse pelätä, usko Jumalaa. 我在听不懂你这个白人的高鼻子的白人的，你怎么能够讲那么好的中文说不要怕？耶稣爱我是谁教你的？他们说是你教他们的。Ja hän minulle, että minä olin rohkaissut häntä luottamaan elävää Jumalaa, että oli elämäsi olosuhteet mitkä tahansa, niin älä pelkää. Jumalan rakkaus poistaa pelon. 就是上次你罗他们安排的，他说我听到你们要你来到这芬兰的时候，后来这个监狱里就同意我要来参加你的聚会，我现在聚完会了以后，我都要回到监狱里去了。Ja kun minä kuulin tämän sinun sanomasi Jumalan rakkaudesta ja anteeksi antamuksesta, Jumalan rauha täytti minun sydämeni ja minä koin niissä vankilankin olosuhteissa syvää sisäistä rauhaa ja lepoa. Ja tänään minun sanomani Jumalalta on sinulle, älä pelkää. Älä pelkää. 不要怕，不要怕，不要怕，耶稣爱你，耶稣爱你。1, 2, 3
你们这个城市的华人都能够从你那里听到，不要怕，耶稣爱你。Niin ja nyt kun te sitten tapaatte näitä kiinalaisia ystäviä tuolla kadulla ja ravintoloissa, niin sanokaa heille, että pujaa paa, Jeesu aini. Aamen. Koska tämä on evankeliumin yksinkertainen sana. Halleluja. Muistakaa aina, että Jeesus rakastaa sinua. 我的爸爸待到医治以后，后来我的妈妈呢，就成为我们家里的牧师了。Ja sen jälkeen kun Jumala oli parantanut isäni, niin äitini alkoi julistaa evankeliumia. 我想很简单，今天坐在这里的，我们有今天坐在我们的家里有多少还没有信耶稣？Onko kenenkään kodissa niin, että sinun perheväessäsi on vielä henkilöitä, jotka ei ole uskossa? Haluatko, että sinun perhekunnastasi kaikki tulisivat uskoon ja matkalla taivaassa? Halleluja. Soi, minun puhutin täällä. 他的病待到医治以后，我的父亲就告诉我的妈妈，一定要我们所有的亲戚朋友都来。Sen jälkeen kun isäni oli parantunut, niin hän sanoi äidilleni, että meidän täytyy tästä Jeesuksesta kertoa kaikille. 那我们的亲戚们就说：“你的爸爸是什么时候死的？”我说：“我的爸爸好了。”他说：“你哥哥刚死啊。”Ja kun kylällä kuljin, niin kaikki kyläläiset, jotka tiesivät, että veljeni on kuollut ja tiesivät, että isäni on kuoleman sairas, niin kysyivät, että joko sinun isäsi on kuollut, niin minä voin kaikille kyläläisille kertoa, että ei, isäni on tervehtynyt. Ja me ei ole semmoinen taata tauli, mutta mamma sanoo, joku yhden Jeesua. Meillähän ei ollut raamattuja. Mao Tse-tung ja poliisit olivat hävittäneet kaikki meidän raamattumme, mutta äiti yksinkertaisesti kertoi meille Jumalan rakkaudesta ja armosta. Ruko, kun se on yhdessä Jeesua, niin me huilemme, kun se meidän ikäinen, omen ikäinen. Jos ei olisi ylösnoussutta elämän Jumala, niin meidän koko perhekuntamme olisi kuollut. Jos ei olisi evankeliumia lähetyssaarnaajat tuoneet meidän maahamme, niin enhän meidän perhekunnasta kukaan olisi pelastunut. Jeesus lähti olisi jo ennen. Mutta kun Jeesus tulee kotiin, niin silloin tulee Jumalan armo ja uusi elämä. Sillä tavalla evankeliumia on aina levinnyt Kiinassa, että me olemme henkilöltä henkilölle kertonut evankeliumin ilosanan. Monia asioita, raamatun asioita me emme ymmärtäneet emmekä tienneet. Meillä ei ollut Jumalan sanaa, mutta meillä oli Jeesuksen Kristuksen armo, meillä oli yhteys ja me kerroimme kaikille ihmisille Jeesuksen pelastavasta voimasta. Kuinka monet teistä uskotte siihen, mitä apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa ja sen 8. jakeessa Jeesus meille sanoi? Kuinka monet te uskotte siihen? No niin, luetaanpa yhdessä. Kyllähän te muistatte sen ulkoa. Ei muuta kuin antaa mennä. No minä johdan. Mutta te saatte
voiman, kun Pyhä Henki tulee teihin. Ja te olette minun todistajani Jerusalemissa, koko Juudeassa ja Samariassa ja aina. Amen. Tehän tiedätte, että silloin kun Mao Zedong oli vallassa Kiinassa, ei kenelläkään ollut raamattua. Jos jollain oli raamattua, se joutui välittömästi vankilaan ja se raamattu poltettiin. 那我给我妈妈传福音这个人呢，他的中文呢，连你的三分之一多都没有。他中国的文字，我们河南南阳话不太好说。Ja myöskin siellä meidän keskellämme ei ollut yhtään raamattua. 那个现在是给我妈妈来讲福音的时候，那个我们说圣灵降临，他给我们来讲圣灵降临。 Ja siellä meidän lähetyssaarnaaja kuitenkin opetti meille Pyhän Hengen voimassa. Ja kun saat Pyhän Hengen, niin sinä saat voiman. No, mama käsi, niin sanoo, mama käsi, ja äiti opetti meitä, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voimaa. Ja Jeesus, kun kuulee meidän rukouksemme, että me pyydämme häneltä jotain, niin Jeesus myös kuulee hänen lastensa rukouksen ja hänen halunsa on vastannut. Ja kun siellä sitten rukoilin Jumalaa, että minä haluaisin sinun sanasi, minä haluaisin oppia tuntemaan sinua syvemmin, niin Jeesus kuuli minun rukoukseni, että minä saisin sanan. Ja Jumalan ihmeen kautta Jumala puhui yhdelle ihmiselle, joka sitten ihmeen kautta toi minulle Jumalan sanan raamatun. Ja kun sitten kysyin äidiltä tätä Pyhän Hengen voimaa ja ilmestymistä, niin äitiäkään ei osannut minulle sen enempää opettaa. 虽然如此，可是我说妈妈，你讲的做妈妈，你问耶稣，耶稣会告诉你什么叫圣灵。 Mutta kun mitä äiti ei osannut opettaa, niin äiti sanoi, että pyydä, että Jeesus opettaa sinulle. Ja niin minä rukoilin, että Jeesus auttaa minua ymmärtämään sinun sanasi. Siellä kyläläisille, jotka tulivat meidän kotimme, kertoi, että Jeesus on sovittanut teidän synkinne. Jeesus on antaa teille elämän ja Pyhä Henki antaa teille voiman toteuttaa Jumalan tahtoa. Jeesus sanoi, että minun lampaani kuulevat minun ääneni. Onko täällä tänään ketään, joka olet kuullut Jeesuksen äänen, sinun paimenesi äänen? Joo. Mutta minä en ollut kuullut Jeesuksen ääntä, vaan kuulin äitini äänen. 我说妈，你讲的错了，不对。可是呢，我的妈妈跟别人讲的是别人说，你这小孩子，你知道什么？你去，关去吧，你去吧，我们来找你妈妈。你妈讲什么，我们都信，我们不信你那个。Ja ihmiset eivät halunneet kuulla minua, vaan ihmiset tulivat kuuntelemaan äitiäni ja katsovat minua vähän niin kuin yle.
那我的心中就有一种很深的渴望。我说主啊，耶稣啊，你给我妈说话，我也渴望听到你给我说话。Mutta minä sanoin Jeesukselle, että nyt mä olen vain kuunnellut ja kuullut äitini ääntä, mutta Jeesus, mä haluaisin kuulla sinun äänesi. 我非常感谢神，有一个晚上，我背完一张圣经，我开始要睡觉的时候，我突然间听到神给我说话。Ja yhtenä iltana sitten, kun olin sängyssä ja olin rukoillut tätä, että Jeesus, mä haluaisin kuulla sinun äänesi, niin yhtäkkiä Jeesus alkoi puhua minulle. 与弟兄起来，往西，还要往南，传福音，做见证，给福音传回耶路撒冷。Ja minä kuulin selvästi, kuinka Jeesus sanoi minulle, että nouse ylös, minä lähetän sinut etelään ja minä lähetän sinut länteen ja minä lähetän sinut pohjoiseen julistamaan minun sanani. 我你弟兄姊妹，我是第一次听到主的声音的时候，我那个心是激动万分。我走到妈妈的身边，妈妈说：“你头脑有问题。”kun tämä oli ihan ensimmäinen kokemus mun elämässäni ja mä olin aina tottunut vaan äidin ääntä kuuntelemaan, niin mä ajattelin, että kyllä se oli, ei sitä tulla äidin ääntiä. Niin mä menin äidille kertomaan, mitä mä olin kuullut ja äiti sanoi, että kuule, mahtakohan nyt iso rakas heittää sua poikani. Nyt on paras poika, että palat tulla sinne sänkyyn nukkumaan ja kato, jos Jumala haluaa sulle jotain puhua, niin se puhuu ensin mulle, niin kyllä mä sit kerron sulle, että meni ihan rauhassa. Kun on aina huomioon, joo päivä siitä. Mä sanoin, että me päätämme kyllä, koska Tungkuassa on se juu tämä tänne, Tungkuassa on se juu tämä meiju tänne, Niin mä sitten menin takaisin sinne sänkyyn ja kynttilän sammutin ja odotin, että tulisi uni, mutta en saanut nukuttua. Ja uudelleen ja uudelleen mä kuulin sen äänen, joka sanoi mulle, että poikani nouse ylös, mä lähetän sut etelään ja mä lähetän sut länteen ja mä lähetän sut pohjoiseen kirkastamaan kirkkeen. Sisäisessä maailmassa mun täytyy lähteä julistaa evankeliumia. Koska meidän evankeliumia. Kaikki saarnaajat ja sananjulistajat, ne on vankilassa, ei ole seurakuntia, ei ole yhtään kirkkorakennusta. Mihin sä menet julistamaan? Se on parempi, kun menet tuota nyt sinne sänkyys takaisin ja mä rukoilen sun puolesta, että Jumala auttaa sun. 我就拿到一本圣经，我从来就没有见过传道人手里拿圣经。En ollut koskaan nähnyt saarnaajaa ja tiennyt yhtään, miten saarnaaja tunnistaa. Otin näin sengen, Ja se raamattu, jonka minä olin saanut, niin ajattelin, että sitä pitää pitää tuolla pään yläpuolella. Vastaa Jumalan armoja, raamattua pidi koko ajan tuo päällä. Ja ihmiset vähän katsoi ihmeessä, että mikä ihme kaveri toi on, kun toi raamattua pitää tuo päänsä päällä. Ja siellä kun julisti sitten raamattu tuolla pääni yläpuolella, niin näin, että myöskin kuulijoiden joukossa oli monia sairaita.
救人。Ja mä sanoisin niille sairaille siellä kuulijakunnan joukossa, että hyvät ystävät, Jeesus haluaa parantaa teidät. Tulkaa tänne eteen ja polvistutaan yhdessä ja rukoilla ja pyydetään, että Jeesus tulee ja parantaa sinut. Halleluja. 奇妙的事发生了，人的正在跪着，跟我喊耶稣的时候，突然间好像天国降临了一样，人就开始跑，跳起来说：“耶稣真的能救我呀，能救人的，我的病好了，你看我完全好了。” Minun julistukseni ja minun rukoukseni olivat erittäin yksinkertaista, mutta Jumalan armo ja kirkkaus laskeutui meidän keskellemme ja monet sairaat paranivat täydellisesti ja nousivat terveinä. Halleluja. Amen. 这是我遇见到耶稣之后第一次讲道，然后回到家，我的妈妈给我改名叫萨摩尔，她当时讲不好，说萨尔姆。 Ja siitä lähtien äitini alkoi kutsua minua Samueliksi. 那然后就这样的话。 我的护照现在还是用我妈妈当时遇见耶稣的时候，妈妈告诉我，你的名字叫萨摩尔，你听到了神的声音。Äitini antoi tämän nimen minulle sitä varten, koska hän sanoi, että sinä olet kuullut Jumalan äänen, niin kutsuttakoon sinua Samuelin。你们读过故事的人知道，我为了耶稣的福音，有四次判刑，有10年是在监狱的。 Te ystävät, jotka olette lukeneet tämän kirjan, joka kertoo minun elämästäni, niin te tiedätte, että olen ollut vankilassa yli 10 vuotta. Rakkaat sisaret ja veljet, ei ole oleellista, oletteko te lukeneet minun elämän kertani, oletteko te kuulleet minua ja tietoisia minun todistuksesta, vaan tänä iltana millä on merkitystä, oletko sinä kohdannut sinun vapahtajasi, sinun pelastajasi Jeesus. Aivan samalla tavalla, kun Jeesus kutsui äitiä, niin tulee takaisin kotiin. Sama Jeesuksen kutsu kuuluu sinullekin. Ei ole yhtään väliä, mitkä on sinun taustasi, mitä elämässäsi on menneenä päivinä ja vuosina tapahtunut. Mutta tiedä se, ystäväni, tänä iltana Jeesus kutsuu sinua palaamaan kotiin. 我们中间，我知道有很多人可能像我的妈妈一样，你掉到一个黑洞的里面了，你出不来了，每一天在痛苦的呐喊。我知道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 。
elämän toivottomuuden pimeydessä. Te olette erilaisten tapahtumien kautta menettäneet elämän yhteyden Jumalaan. Te olette joutuneet elämässänne toivottomaan pimeyteen, jos ei ole mitään toivon liekkiä. Mutta minä välitän sinulle Jeesuksen sanoman. Jeesus kutsuu, palaa kotiin. Tämä on se Jeesua. 他是好牧人啊，他认识他的羊啊。当一个人带一个黑洞的那种出来的时候，在那哭的时候，哎，那种耶稣会来找他，好牧人会放下一切来找他。 Jeesus tuntee sinut. Jeesus tietää sinun elämän tilanteesi. Jeesus tietää ne kyyneleet, joita sinä siellä kammiossasi vuodatat. Ja Jeesus rakastaa sinua. Siksi hän sanoo, lapseni, palaa kotiin. Ja on valtava Jumalan armo, että kun minäkin olin siellä vankilan pimeydessä, ulkonaisessa toivottomuudessa, niin Jumalan henki armossaan kohtasi minua niin, että sain julistaa ja kertoa Jeesuksen ylösnousemusvoimasta.
我在监牢的时候，我的孩子出生了。Ja kun minä olin vankilassa, niin silloin minun esikoiseni syntyi. 我那个时候没有想到我还能够活着从监狱出来，我就给我的儿子写了一封信，我说儿子，爸爸没有犯罪，爸爸是奉主耶稣为了信仰关到监牢里。Minä en tiennyt, tulenko koskaan tapaamaan poikaani, joka oli syntynyt siinä aikana, kun minä olin vankilassa. Mutta minä kirjoitin hänelle kirjeen, jossa mä kerroin hänelle, että en ole tehnyt mitään vääryyttä yhteiskuntaa vastaan, vaan minä olen vankilassa ainoastaan sen tähden, että olen julistanut evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta. Ja minä kirjoitin pojalleni, että hän annetaan sinulle nimeksi Iisa, koska sinä et ole nähnyt minua ja minä en ole nähnyt sinua, mutta minä luovutan sinut Jumalalle. Mutta tänä iltana minä kiitän Jumalaa siitä, että asiat ovat hänen johdatuksessaan menneet kovin toisella tavalla, mitä minä silloin aikoinaan luulin. Tänään juuri kun saavuin tuonne Helsingin lentokentälle, Niilo oli vastassa. Minä sain viestin pojaltani Iisalta, joka oli ollut Indonesiassa 2 viikkoa julistamassa Jumalan sanaa ja saapui samaan aikaan kuin minä Helsinkiin, niin hän saapui takaisin Frankfurttiin. Ja kun me annamme kaikki Jumalalle, niin Jumala tekee sellaisia ihmisiä ihmeitä, jotka ei ole tullut koskaan meidän pienen mieleenkään. Halleluja. Ja Kari velje, niin mä haluan oikein rohkaista sinua, että Jeesuksen nimessä me julistamme hänen voimansa kaikille ihmisille. 我关到监牢的时候，我有一天呢，我想死了。我说主耶稣，你让我传福音呢，我现在不能传福音呢，我想为你殉道。可是耶稣给你个护照，想死没有那么简单的，死不了。Kun Jumala antaa meille kutsumuksen, niin kuin minä silloin siellä 16-vuotiaana kotona sain, niin se tie, mitä hän meitä johdattaa, me aina ymmärrä sitä, että kun minäkin olin siellä vankilassa, niin mä ihmettelin Jumala, että mä sain sulta kutsun, että sä lähetät mut etelään, länteen ja pohjoiseen, ja nyt mä oon täällä vankilassa, mitä tää tarkoittaa? Mä olin siellä vankilassa edistysselvissä ja mä sanoin Jumalalle vielä siellä nilkat murskattuna, että eihän mulla täällä ole mitään mahdollisuutta julistaa yhtään kenellekään. Mä makaan täällä liikuntakyvyttömänä. Minua oli niin kidutettu, että kukaan minun veljistäni ja sisaristani ei tunnistanut minua. Mutta minun äitini tunsi minut, koska minun kasvoissani on pari tuommoista syntymämerkkiä, niin äiti tunnisti niistä syntymämerkkeistä, että oo, tää täytyy olla mun poikani, kun sillä on noin syntymämerkkiä.
elämässämme me voimme joutua tilanteisiin, jossa kukaan ei enää tunnista meitä niiden ongelmien ja ahdistusten takia, mitä käymme läpi. Mutta olet elämässäsi joutunut millaiseen tilanteeseen tahansa. Olet vaikka kaikkien syrjimä ja ylen katsoma. Tiedä, Jeesus tuntee sinut. Jeesus tunnistaa sinut. Jeesus rakastaa sinut. Kun on vuosien puolella. 我从昏迷中醒过来，妈妈说：“儿子，你要活着啊！你活着不是为妈妈，也不是为着儿子，你活着是为了耶稣。你要为耶稣活着，不是要死。” Ja äitini oikein rohkaisi minua, että Jeesus tulee toteuttamaan suunnitelmansa ja lupauksensa sinun elämässäsi. 从那个时候，这句话到今天，有人如果要问我说：“岳父，你活着为了什么？” 为了耶稣啊，我很清楚啊，我活着就是为了耶稣啊，不是单单为儿女活，为自己活，为不，我就是活着，必须是要为耶稣活着。Ja tänäkin päivänä tämä tuli palaa minun sydämessäni, jos joku kysyy, mikä on sinun elämän tarkoituksesi, mikä on sinun elämän sisältösi, niin se minulla on yksinkertainen vastaus: elä minun vapahtajalleni Jeesukselle Kristukselle. 有多少人愿意为耶稣再活三十年？Kuinka monet teistä haluat tämä elämänne hänen käyttöönsä? Halleluja! 祝福你再为耶稣再活二十年健康的岁月。Ja tiedä ystäväni, että Jumala haluaa käyttää sinua yhä enenevässä määrin. Luovuta itsesi hänen käyttöönsä ja sä saat nähdä hänen ihmeitä elämässäsi, niin kuin minä olen nähnyt minun elämässäni. 哈利路亚！后来我又一次关到监牢，后来又一次关到监牢。我第二次从监牢出来，我们就认识了赵牧师，还有那个汤牧师，我们都在一起。Kun tulin toisen kerran vankilasta ulos, niin silloin tutustuin Tulkkiin ja Taisto Tirroseen。然后跟那个汤牧师，我们在一起见面了以后啊，我第三次被关到监牢里头。 人生都在绝望之中啊，那个时候我真正完全看不到绝望了。Ja kolmannen kerran kun olin vankilassa, niin silloin en todellakaan kokenut minkäänlaista toivoa。我第三次关监牢的时候，我两条腿也被打断了。Ja kun jalkani oli murskattu, en pystynyt edes nousemaan penistä vuoteen。没有一个人想着我还能够活着走出监，我自己也没有想到我能够活着走出监狱的。 Ei ollut mitään toivoa, että Jumalan lupaukset voisivat minun elämässäni toteutua. Minä huusin Jumalan puoleen, että missä on sinun lupauksesi. 因为我第二次从监狱出来跟赵牧师、唐牧师见面了以后，那个时候那个传福音那个活就是福音啊，传福音耶路撒冷，就是一定要是万民做主的门徒。啊，我们 näiden ystävieni kanssa innolla julistanut siellä evankeliumia, me uskoimme tähän takaisin Jerusalem näkyyn ja meillä oli vahva usko, että me saamme yhdessä viedä evankeliumia kaikille vieraille kansoille ja heimoille. Ja nyt minä olin siellä rampana pimimmässä vankiselissä. Ja minä huusin Jumalalle, että missä sinä olet. 我听到主在呼唤我，云弟兄，监狱的门已经开了。 Ja silloin kuulin taas vapahtajani äänen. Lapseni, ovi on auki. 你的天也已经亮了，起来要走。 Sinun tiesi on avattu, ei muuta kuin nouse ja kävele ulos. Mä kävelen ulos. Tässä laulussa hän välittää sitä viestiä, että
evankeliumin tie on avattu, lähde rohkeasti julistamaan evankeliumia vieraille kansoille ja heille. 我正思想的时候，就有一个强有力的话语说：“那是实实，但我是真，我要给你自由，你就自由了。” Ja Jumala sanoi minulle selvästi, että ovi on avattu, älä poikani arkaile, vaan nouse ylös ja lähde kävelemään vankilasta ulos. 神呐，神做事比现代这个现代的工具快。 你说科技、诺基亚什么，神做事比你想的还快。 Jumalan puhe sinulle on selkeä ja Jumala odottaa sinulta kuuliaisuutta. Inhimillisesti tilanne oli mahdoton. Mutta siihen mahdottomaan tilanteeseen Jumala sanoi, nouse ja kävele. Ja kun minä nousin kuuliaisuudessa ja lähdin kävelemään, niin hetkessä minun jalkani parantuivat, ne kantoivat ja ovi kerrallaan vankilan ovet aukeni. Kukaan ei kysynyt minulta mitään, minä sain kävellä ulos vankilasta. Täällä näette kuvan siitä vankilasta, jonka sisällä mä olin. Se ei ollut mikään hotelli. Se oli sen provinssin päävankila, johon kaikkein pahimmat rikolliset laitettiin pimeimpään sen. No, mutta hän Mutta Jumala aukasi 7 vankilan ovea, joista sai kävellä, ja kun tulin portille, niin portti aukesi, ja siellä oli taksi odottamassa, joka kysyi, että mihin kaveri haluat mennä, ja niin me lähdettiin menemään. Halleluja. Ja siinä taksissa peilistä roikkui avain, ja silloin Pyhä Henki sanoi minulle, että kun minä avaan, niin ei kukaan voi sulkea. 不要怕，耶稣拿着死亡和阴间的钥匙。Rakkaat sisaret ja veljet, älkää peljätkö missään elämäntilanteessa. Jeesuksella on avain sinun elämäntilanteesi. Jeesuksella on avain avata ovi ja sinä pääset sisälle uuteen elämään. Halleluja. 我不但走出了监狱。 神也把我带从中国的监狱带出来，从中国带出来，来到了福州。Ja Jumala johdatti sen jälkeen minut ihmeen kautta tänne Eurooppaan teidän keskellenne kertomaan, että meidän Herramme on kaikki voima ylösnoussut elävä Jumala. 我在欧洲的第一场聚会就是赵牧师还有汤牧师你们两个给我翻译。刚来我不知道那个时候有没有在，有没有第一次参加我的聚会？1998年3月份。 Muistatko varmaan jotkut siellä, kuinka talvipäiville tuli ensimmäisen kerran kertomaan siitä, mitä Jumala on minun elämässäni tehnyt. Muistaako pari? Ja ette saata uskoa sitä iloa kaikkien kärsimysten ja ahdistusten jälkeen, kun lupaus oli vihdoinkin toteutunut. Ja minä olen täällä suomalaisten keskellä kertomassa Jumalan suurista teosta. Jeesus Kristus.
Jumala oli todella toteuttanut minun elämässäni sen pikkupoikana tai nuorena miehenä saanut lupauksen. Sinä tulet kertomaan minusta myöskin lännessä. Ja minä kiitän Herraa siitä, että näyttää siltä, että tekin olette vähän muuttuneet, kun silloin kun tuli ensimmäisen kerran, niin mulla annettiin 5 minuuttia aikaa todistaa. Nyt mulla on annettu 1 tunti aikaa todistaa Herran teosta. Kiitos Jumalalle, että meillä on elävä Jumala, joka haluaa kohdata, joka haluaa tehdä uutta meidän elämässä. Se on parempi kuin te hävitätte nämä kellot, kun silloin aikoinaan sanottiin mulle, että seuraa sitä kelloa siellä takaseinällä. Nyt on kysymys siitä, että kumpaa te janoatte ja etsitte sitä, mitä kello näyttää, vaan Jumalan aikataulua. Halleluja. Janoatteko te Jumalan aikataulua, Jumalan tekoja teidän elämässänne? Amen. 后来我们看到他坐在台上那个领导的讲要我们要是神的时候我们就要给我一起讲到90分钟我和大家都在跪下祷告 me haluamme kohdata elävän Herran, me haluamme yhdessä rukoilla ja odottaa, että Jumala ilmestyy meidän elämämme. Halleluja. 所以我以后就感觉到芬兰就是我的家呀过去这20年来啊能够有如果一年我不来 Rakkaat sisaret ja veljet, kun jotenkin Jumala on antanut teidät suomalaiset erikoisesti mun sydämelleni, että kun tänäkin iltapäivällä saavuin Helsinkiin, niin mä koin, että kerta kaikkiaan vähän tulin kotiin. Pujalpa! Pujalpa! Jeesus rakastaa sinua ja minua! Halleluja! Ystävät, meidän ei tarvitse peljätä. Jeesus rakastaa meitä ja hänen rakkautensa meidän kanssamme. Herra erikoisesti puhui minulle tällä kertaa ennen Suomen tuloa, että hän haluaa minun välittävän teille sen sanomaan, että hän kutsuu seuraajia. Hän haluaa, että on opetuslapsia, jotka vievät evankeliumin lähetyskäskyn päätöksen. Haluatko sinä, ystävä, seurata Jeesusta Kristusta? Amen. 做门徒不是光年轻人的，年老人也可以做耶稣的门徒。你渴望？Jos sinun sydämesi jano on seurata Jeesusta Kristusta, niin mihin elämän tilanteisiin, mihin jo tahansa joudutkin, oli vankila tai vapaudessa, missä olet, niin ei mikään olosuhde ei estä sinua todistamasta, jos sinä seuraat Jeesusta. 你永远记住，耶稣来不是要给人一个尊教，耶稣来是要呼召人做门徒，是你的家人做主的门徒，是万能做主的门徒。Jeesus Kristus on tullut kutsumaan meitä, kun me seuraamme häntä, ja kun me seuraamme häntä, me viemme evankeliumia kaikille meidän lähimmäisille. 我今天晚上在这里的时候，我知道我们在这里没有什么煎熬，但是我发现。 能够感受到有很多人在自由的社会、自由的环境之中，我发现你们的心呢，好像在监狱一样啊。minä tiedän, että täällä Suomessa te ette usko ne tähden joudu vankilaan, mutta silti minä koen, että monien teidän sielunne on vankilassa.
我多么渴望呀，希望的恩膏降临在这个国家，人不必要天天这样坐到双大房来闷闷地不说话。Minä näen täällä liikaa teidän yhteiskunnan keskellä kärsiviä, tuskassa, pimeydessä, toivottomuudessa eläviä ihmisiä. 谁要把我们存到了另外一个监牢里面，不冷不热的监牢的里面带出来？Mutta Jeesus haluaa meidän olevan niitä sanansaattajia, jotka kutsumme ihmisiä ulos vankilasta. Jeesus haluaa vallata meidät niin, että me viemme evankeliumin ilosanoman ulos näiden seinien sisältä. Rakkaat sisaret ja veljet, meidän ongelmamme on usein se, että meillä ei ole elävää tuoretta yhteydettä elävän Jumalan kanssa. 真理是什么？真理就是耶稣为我们的罪死了。Mikä on todellinen elämä? Todellinen elämä on se, että ylösnoussut elämä Herra, joka on vuodattanut verensä meidän tähtemme, elää meissä ja on meidän hyvä paimenemme niin, että me seuraamme häntä elämässä. 多少人真正相信耶稣受的鞭伤，你们都带到医治。Ja te, jotka todella uskotte Jeesuksen Kristuksen, te voitte välittää hänen kunniansa, missä liikutte ja olette. Amen. Amen. Ja kun sinulla on suhde elävään Jumalaan, kun sinä vaalat rakkaus suhteessa häneen, niin sinulla on rauha sydämessäsi. 我们一同站起来。如果你的家人还没有得救，如果你真的渴望遇见耶稣，你和我一同站起来，做出一个决定。我今天就是要跟随耶稣做他的门徒。Minä haluan, että tänään te teette sen päätöksen, että jos sinun perheväestäsi on vielä joku, joka ei usko Jeesuksen Kristuksen, niin sinä todistat hänelle ja johdatat hänen Jeesuksen Kristuksen sisäiseen tuntemiseen. 多少人真正相信祷告的大能？Kuinka monet teistä uskotte rukouksen voimaan？阿门。福音是神的大，我们一同站起来，三个人在一起。No sitten noustaan yhdessä ylös rukoilemaan。Ottakaa sieltä ja kokoontukaa ja toinen toistenne puolesta, että on kaksi kolme ihmistä yhdessä. 我相信耶稣基督的福音是上帝的大能。Niin me uskomme siihen, että Jumalan sanassa on voima. Halleluja, halleluja. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että me saamme olla yhdessä tässä sinun kasvojesi edessä. Kiitos Isä, että sinä olet pojakasi Jeesuksen Kristuksen sovitustyössä avannut meille yhteyden sinun kanssasi. Kiitos Jeesus, että me saamme vuodattaa sydämemme sinun puoleesi. Herra, auta meitä saamaan tänäkin iltana sinun tuore elävä yhteys. Kiitos, sinä kutsut meitä palaamaan kotiin. Sinä kutsut meitä pois penseydestä tuoreen elävän yhteyden sinun kanssasi. Herra, valtaa meidän sydämemme, vuodata henkesi meidän sisäiseen maailmaan. Sytytä meidän kylmentyneet sydämemme jälleen palavaksi sinun puoleesi, Herra. Ja Herra, samalla kun me palaamme sinulle, Herra, sä näet meidän sukulaisemme, meidän työtoverimme, meidän läheisemme, jotka eivät sinua tunne. Herra, anna sen sinun elämäsi vuodattuun meidän kauttamme heidän elämää. Tee meistä todistajiasi, Herra, kun sinä olet antanut lupauksen, että kun me täytymme pyhällä hengellä, niin me tulemme olemaan sinun todistajasi. Tee meistä sinun todistajia, niin tässä kaupungissa, niin tässä valtakunnassa, kun aina maailman ääriin asti. Kiitos Jeesus, että yhdessä saamme nyt rukoilla toinen toistemme puolesta. Yhdessä saamme rukoilla sukulaistemme, lastemme, vanhempien,
tämän kansakunnan keskellä. Vuodata henkesi tämän kaupungin ylle. Uudista tämä seurakunta niin, että me vaan kokoonnut täällä. Ja Herra, täältä tulee ja voimasi saaneena. Me menemme Kotkan kaduille ja me kirkastamme Jeesus sinua niin, että sielut pelastuu ja uusi elämä alkaa tässä kaupungissa ja tässä valtakunnassa.